Edessä vuorossa on Stella ja Sanelle Latte ATT. Valmistaa torjalle 7 Riina, 48 Muru ja 49 Kleni. Makseissa vuoro on 226 Bob ja Tiia Vitikainen. Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, Sonia! 4-5-0-1 radalta 5. Ja nyt radalle sen Stella ja Sonia Delatte, Agility Team Turku. Heidän tulos ensimmäisen radan jälkeen -3,69. Hyvä Sonia! Mutkat suoriksi ja loppua. Hyvä, hyvä, hyvä! Mutkat, mutkat, Stella tulee!